Arvoisat johtokunnan jäsenet, aluksi haluaisin johtokunnan kiinnittävän huomiota seuraaviin seikkoihin. Vaikka yhtiön tuotto kuluneena vuonna onkin ollut erittäin hyvä, niin siitä huolimatta minä haluaisin johtokunnan kiinnittävän suurta huomiota nimenomaan ulkomaan sektoriin, joka on... Mutta ihmeen, älä mölyä tuohon! Minä tiedän tasan tarkkaan, mistä se kuuluu. Minähän olen sanonut, että et huudata sitä musiikkia. Täällä on johtokunnan kokous. Mutta Intsu, baby, kuule, sinähän tiedät varsin hyvin, että tykkään kuunnella hevimusaa lujalla myöhään illalla. Ja varsinkin täyden kuun aikaan. No mene sitten jonnekin muualle häiritsemästä, saatanan vampyyri. No, jos kerta noin paljon pitää suuttua. Lähdenkin tästä kapakkaan! Huomenta, söpöliini. Sinäkö? Eikö se ollutkaan unta? Ollaanko me No ei. Vielä. No olisihan minun pitänyt arvata, että Alucard tuo baarista mukanaan joku söpön likan jatkoille. Voi ei. Nyt sinä käsitit aivan väärin. En minä häntä baarista tuonut, vaan siitä matkan varrelta. Eikä me olla oltu sänkypuuhissa. Vaikka hän onkin oikein seksikkän näköinen. Annas, kun minä selitän. Et selitä! Mene jo! Sinäpä olen suloisen näköinen plikka. Mitä jos lähtisit vietteen kanssani iltaan ja pikkasen tuonne pusikkoon kato? Hyi pervo! Minä en ikinä harrastaisi seksiä sinun kanssasi! Nainen hiljaa! Sinulta ei kysytty yhtään mitään, joten turpa kiinni, housut kinttuihin ja perse pystyyn. Nyt aletaan hommiin. Hölkö se lähti piiriin. Rabattiparibarallatirai. Grillijono, täälläkin! Mikä ihmeen hippi sinä luulet olevasi? Oottain nueksia pikkasen väärään paikkaan. Lonto on tuolla päin. Hei. Näytänkö minä sinusta iltapäivät teitä litkivältä sivarilta? Olet sä ja kännissä. Kunhan vaan näykkäsi pari puliukkoa. No hoiprettele sitten muualle. Meillä on tämän likan kanssa alkamassa pikku iltapuuhat. Anteeksi, mutta luulen, että neiti lähtee mieluummin minun mukaani. Minä sanon tämän vielä yhden kerran. Painu helvettiin! Ehkä en esittänyt kantani selvästi. Sanoin, että neiti lähtee minun mukaan. Hei!
Mitä sinä sillä aiot? Ajattelin helpottaa sun paskalla käyntiäsi ampumalla pari reikää lisää! Perkele! Tätä se teettää, kun on humalassa. Pysypä nyt paikoillasi, niin minä... Hetkinen! Ethän halua ampua tätä tyttöä, ethän? En tietenkään. Minä vain ammun sinut. Paikoillanne. Älä ammu! Löppelkää. Ei hän ole niin tyhmä, että ammu. Ups. No voi vittu! Sori, ei ollut tarkoitus. Mun piti osua sitä päähän. Mut älä huoli, se on vaan pikku naarmu. Kyllä sinä selviät. Neiti. Neiti. Haloo, herätys. No perkele. Sitten on vain yksi keino. Joten minä muutin hänet vampyyriksi. No, on tuo parempi selitys kuin se, että pelastit sen yhden ruskean verikon tulipalosta, ja vaatteeni olivat palanneet ja olitte sängyssä vaan lepäämässä. Joo, mutta tää on totta! Joo, tottapa totta. No, joka tapauksessa. Teille kummallekin on uusi tehtävä. Meille? Lähteekö Walter messiin? Ei, vaan Seras. Hän on nyt sinun uusi apurisi. Mitä? Yes! Millainen tehtävä? Pääsette tappamaan niitä, mitä sinä vihaat eniten. Ai pedofilipappeja! Siis, toiseksi eniten. Natseja? Entäs zombeja? No, ne ovat kyllä vasta siellä 13. Koneenne lähtee Irlantiin puolen tunnin päästä, joten olisi paras valmistautua. Ja sitten prinsessa ja prinssi menivät naimisiin ja elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Sen pituinen se. No niin lapsi, kirkkaita säkkiä tunnele. Teillä oli uskonnonkoe edessä. Perkele näiden pentujen kaitseminen käy hermoille. Olisiko mitään muuta hommaa tarjolla? Olen salamurhaaja, en nassesetä. No. Nyt kun otit asian puheeksi, olisi eräs erittäin haastava toimeksianto, ja sinä olet tarpeeksi kyvykäs siihen. Olet koko Vatikaanin paras salamurhaaja, ja itse asiassa ainoa, kaikki muut ovat kuolleet kesken tehtävän. Ja millainen tehtävä mahtaa olla kyseessä? Vampyyrien tappaminen. Ooo! Irlannissa on havaittu vampyyri, joka muuttaa ihmisiä aivottomiksi kätyreikseen. Emmekä me ole ainoat, jotka tietävät asiasta. Onks meillä kilpailua? Myös Helsingin organisaatio on liikekannalla. He lähettivät tehtävälle parhaan agenttinsa. Saanko tappaa hänet? Sanoinhan, että tehtäväsi on vampyyrien tappaminen. Muneltako se kone lähtikään? Tylsää. Hei, poliisityttö. Haluaisitko sinäkin tappaa zombeja? En halua. Come on! Tulisit nyt. Ei oo kivaa yksin tulata luoteja joihinkin aivottomiin zombeihin. Ei kiinnosta! No, hyvä on. Saat ampua minua siitä hyvästä, että minä ammuin sinua. Tosin, se ei tehoa minun, mutta ollaanpa ainakin sujuut. No sitten! Olisit heti sanonut! Noin sitä pitää! Eikö se olekin hauskaa? Tosin se olisi hauskempaa, jos vastassa olisi vaikka salamurhaaja Vatikaanista. Täh? No, nyt!
Nyt häntä vaan koi muuttua mielenkiintoiseksi. Vampyyrejä! Ja vieläpä englantilaisia! Tästähän tulee hauskaa! Näppiohtaan! Oi! Se siitä. Ei se sitten ollutkaan niin hauskaa kuin luulin. Olisi nyt edes ollut sentään kuolematon, niin olisi ollut... Vuosta hyvästä minä ristiinnaulitsen sinut kuin Jeesuksen! Sitten minä leikkaan pääsi irti ja naulaan olohuoneeni seinälle! Mikä ihme metsästysmuisto minä olen? Isäntä! Noin! Taas yksi pää lisää kokoelmaani. Pääset Timo Soinin ja Matti Nykäsen kanssa samalle seinälle. Ja sinä, tyttöseni. Sinun kanssa ruvetaan kohta vähän. No voi perkele! Tyttö häipyi! Ja vei minun metsästysmuistoni mukanaan! Miksi? Miksi kaikki mielipuolet tässä maailmassa haluavat raiskata ja tappaa minut? No, miksi ei kukaan haluaisi panna tuollaista seksipommia? Sinä sentään halusit edes auttaa minua. Kiitos Lucifer näistä täydellisistä ryttäistä. Ouch. Siinähän sinä olet, tyttöseni. Sääli sinun isäntäsi kanssa. Olisi ollut paljon mielenkiintoisempaa taistella häntä vastaan, jos hän olisi ollut kuolema... Minä sinulle kuolemattomat näytän! Häh? Vanguard! Vaikka sama! Miten sinä tuon teit? Enpäs kerrokaan. Epäreilua! En aio taistella tyyppiä vasten, joka huijaa parannuskoodilla! Minähän! Adjö! Helvetin mamman poika! Puh! Vihdoinkin se on ohi! En olisi kestänyt tätä enää sekuntiakaan! No niin. Mitä? Tehtävämme on suoritettu. Ja me olemme nyt ihan kahden. Täh? Mehän voisimme tehdä vähän... läheisempää tuttavuutta. Nyt kun se Integran ämmä ei ole kyttämässä. Jahas! Täh? Tehtävä näyttää olevan suoritettu. Mistä sinä tänne tumsanit? Ajattelin vain tulla tarkistamaan, että työt sujuvat täällä mallikkaasti, eikä suinkaan harrasteta mitään rivouksia työajalla. Mutta tehtävähän on suoritettu, mutta olemme siis jo vapaalla. Teillä on töitä siihen asti, kunnes olette palanneet ja täyttäneet tehtäväraportin. Ja sitä paitsi, olenko minä sinun mielestäsi ämmä? No, et tietenkään. Minä vain, no siis ymmärretä. Main herran! Olettehan muistaneet varata lippunne kaikkien aikojen verioopperaan. Hauskuus on alkamassa. Muutaman jakson kuluttua.